Mitä nää naurat? vittua? Eli sä oot mua niinku 4 vuotta vanhempi, ei kun nuorempi siis. Ootas, eli sä oot minkä ikäinen? Ootas 10. 12. 12 ja mä oon sit 16. No ei vittu ole 12. Ei kun voi. Ihan kuin Jani Raappa. Ei oo ketään oikeesti kiinnosta, kun mä oon niissä. Hei TikTok! Oota. Lääkäri. Joo. Teetäänkö et herskapiikit? The longer the better. Minkä ikäisten hommat noi vittu julisteet? Joku 10. Vähän sanoin, että mä oon 017. Eli minkä ikäinen? Siis 9 vuotta. 10. Sä oot 017. Siis 017. Mä oon 07, en 07. Onks sun ukon nimi Reiska? No meikä ikäinen. No oo. Onks sä siis 18? Joo, 19? 19. Unity roolipeli? Palaaks sä Unity? Unity RP? Mitä se vuoron hänkyttää? Lääkäri. Mitä? Sun pitäis liittyä semmoseen kuin Narkki DC.